kaunin tu. Definitely. Thank you.
Thank you.
Elmentem annyit. Nem pehtem puhkai. Tarkin viis on mai kalken. Tohpe maimus vähke vuenga. Pohtada ei toima. Niin mä ehtä puoritin maite. Ole mahtavaa. Mikä nyt tuo mä ila ollut? Siellä vielä man. Kula. Ehkä sihkari tjohkaan puo vehke voinjait. Onhan mun on kulla nähti johki noittis lei. Noittis sarvis. Mutta koos tuu sarvis lee. Ah, kuka on aamuhis tuora sarva okti. Taitaa min mattui piirra. No mä oon tee ei vaike. Justa oitnen vaarialti hilmas tuore kielki. Mis sulas tahti sarva? Laht kalkää läht. Mä kalke tohku. Taalän. Taamausti panna. Mä näet on outali. Oinalle ne tjohkaalte. Ustipan. Tuo vaiko. Mä enkä kekkohtse ihme ustipan. Enkä osaa tuossa tjouloa lahti. Yeah.